No niin, ja tervetuloa tämmöisen pienen infon pariin. Eli mä oon alkanut jälleen striimaamaan ja oon ajatellut, että mä alan tekemään videoita, mutta en ole ihan varma ja näin, niin joo. Laittakaa kommentteihin, että mitä mä alkaisin striimaamaan. Lego Batmania on katsottu ja seuraavana olisi Hitmania vähän ja näin. Mutta laittakaa kommentteihin ja näin. Nähdään ensi videolla, jos semmoista tulee. Jes, mukavaa illan jatkoa.